korjaamaan tämän väärennyksen mikillä. Sun pitää hiipiä Dimitrin toimistoon ja vaihtaa se aidon kanssa. Siistiä. Mekö voidaan siis kuunnella sillä sen keskusteluja? Kyllä vaan. Mä ajattelin, että olisi hyvä olla korva sisäpuolella. Mutta olen varovainen taulun kanssa. Pienikin vahinko voi pilata sen. Olen aina pitänyt haasteista. Hyvä, koska epäsuora reitti kulkee. Ylhäällä tuota ilmastointiputkia myöten. Thank you.
paikan ympäriltä! Hyvää työtä, Sly! Mikki on paikoillaan! Jos sä onnistut saamaan alkuperäisen maalauksen mulle ehjänä, niin mä voin myydä sen mun internetkontaktien kautta, ja me saadaan tonneittain rahaa! Thank you.